tässä on jotain hyvää hauskaa vielä. Mä mistä nimen näin missä. Sitten kaksi oikeaa, siellä on tyhjä tontti. Se. Movie Family, kolmi. Sitten kolmi on ympyrää. New Family, anna nimi. New, anna nimi. Sitten pari donea painat tosta. Se voi kasvana pasen. Sitten action, action, action. Vielä kerran. Sitten anna mulle countdown, niin mä pistän käyn. 3, 2, 1. Okei, okay. Skip boxi kolmiolla. Startti jo. Oikea okay, yksi. Ei kolmio, oikea okay, yksi. Seinä. Seinä. Kolmio alas oikealle. Ota se Kalleen tapetti. Sitten vedät sen seinän poikki. Aset pannellut sitä. Kolmio XM. No. Ja toisen puolesta noin. Hyvä. Sitten tonne reissu. Ja tääkin pitää jotain sinne puolelle. Sitten onko tohjaa neljä rämpää. Let's go. Mitä? Aa. Oi, kyllä, murrehi on kiva herätä aina. No niin. No niin, nyt ollaan loppu suoraan tässä. Hyvä, että on kiva. Nyt täällä yhden jälkeen. Simsin Pro pelaa mistä ei tuossa aiemmin vuoden. Tää on vaikea pitää tauhinta näin. Tänään pitää lupana X-sää punnusta viokaa. Toi on kyllä epäergonominen. Ei niinku suunniteltu tähän yhtään tää homma. Jostain kumman syystä. Tässä on yle viesti, et hei. Puoliväli, let's go! Puoliväli. No niin, enää puolet. Ei ole enää puolet jäljellä. Ei ole enää monta. Kenen idea tämä oli tuoda tänne? Nuuten missä. Millä on sitä jäljellä? Puolet. Mä näen tästä. Niin, mulla on vähän kiire tähän. Saadaan hällekin aikaa. Toi vähän kun sitä ohjenta ei voi rollaa, kun se X pitää olla pohjassa. Se on se, että se heti ohjaa. Kyllä. Niin kohta on ihan loppusuora mieli. Miten niitä Bahaman rantoja, mihin päästään tämän jälkeen? Lomille. Tästä rahamäärästä vörtti. Voidaan mutta Karibialla on rahaa. Niin. Ei nyt paljon ei jäädä, kyllä, kyllä lähtee. Remo on vetää kaikkea. Nyt elämäni pisimmät 50 000 euroa. Lopussa niinku vituttaa eniten, ne kohtuullaan. Yritän teille viimeiset huomat siitä saa. Ui jumaa, 10 sekkaan nopea. Ui jumaa. No niin. Ui saa. Tää uutta putkia, oli huono se toppi tässä. Ei. Eikö uudestaan?